No niin, se on festarirapsa täällä ja meillä oli täällä tämmönen erikoisvieras. Slimmil tuli haastikseen ja tai tähän tulkintaan. Ja, no hei, mikäs mä en ole ikinä ollut missään tulkinnassa, mutta tehtiin ekaa kertaa tulkinta, uskokaa tai älkää, mutta tässä iässä vaan ekaa kertaa. Ja todella mielenkiintoista ja todella selkeää niin kuin kertomusta siitä, niin kuin, mitä tuo astrologiakartta niin kuin toimii ja mitä se kuvastaa. Mä oon kyllä pitkään niin kuin itse tutkinut noita astrologisia asioita ja siitä, niin kuin, miten ne vaikuttaa ihmisten luonteisiin ja muuta, ne sen hetkiset planeetalliset asetukset. Ja miten ne vaikuttaa niinku sun sisälläkin ja on ollut niinku mielenkiintoa, mä oon kuunnellut näitä juttuja, mutta mä en ole ikinä niinku perehtynyt sen tarkemmin sitten niinku se niinku tulkinta niinku tapahtuu ja edes omakaan niinku astrologista kartta. Mä oon niinku kiinnostanut myös itämaiset astrologiaa ja sitten länsimaa, kun ihmiset aina unohtaa, että on muitakin kuin se länsimaalainen. Kyllä. Astrologiat on kaikki astrologiat ja niin on mielenkiintoista myös nähdä niitä yhtäläisyyksiä. Kyllä. Niissäkin. Astrologia on todella mielenkiintoinen asia ja mä uskon, että kun niin moni ihminen on kiinnostunut astrologiasta, että siinä on niinku pakko olla jotain syvempää, siinä on pakko olla jotain, ehkä jotain totuutta siinä asiassa. Kyllä kannattaa kiinnittää huomiota astrologiaan, koska se on ollut jo niinku muinaisesta sivilisaatiosta asti jo niinku todella oleellinen ja tärkeä osa yhteiskuntaa, ihan niinku Egyptin. Kyllä. Me ollaan nähty majojen, egyptien kulttuuri, meidän oma iranilaisten, sumerilaistenkin kulttuurissa, miten tärkeässä roolissa astrologia oikeasti on ollut siellä. Ja me tiedetään, miten fiksuja ne oli ne ihmiset siihen aikaan. Ja meidän nykyinenkin tähtitiedestä tulee niin paljon osaksi siellä vanhasta kulttuurista. Ja majojenkin kalenterikin on niin kehittynyt kyllä kannattaa kiinnittää huomiota noihin taivaaseen ja miten planeetat ja tähdet on ollut kohdillaan. Hei, miten sä löysitkö itses tuosta, niin kun Seppo teki tulkintaa, niin tuliko jotain niin ymmärrystä tai jeesasko se sun jotain niin sellaista, että mitä sä oot funtsinut sun omasta itsestäsi, itsetuntemuksesta? Se olisi, kun olisi katsonut vähän niin peiliin, että sieltä tulee niitä asioita, mitä ei välttämättä itse hippaa itsestään, eli kun se kuulee toisen suun. Joo. Et niinku vaikka kuinka meditoisikin ja vaikka kuinka niinku katsois laajemmassa perspektiivissä itseään asioista, niin jotkut jutut vaan niinku menee ohi. Joo. Niin mun mielestä se oli niinku siistiä. Ja tosi niinku hyvin niinku tulkittiin sitä, että niinku sanat oli selkeitä ja viesti oli selkeitä, sanoma oli selkeä. Mielenkiintoinen juttu. Tämä on ensimmäinen kerta, että vähän vielä niinku käsittelen tätä näin. Joo. Mielenkiintoista ehdottomasti. Kyllä niinku samaan aikaan kun mä kuuntelin, mä niinku aistin mun tunnetta, niin mun tuli niinku semmoinen tosi vapautunut. Tuntui vaan, että oli vaan tosi avoin ja vapaa fiilis. Tämmöistä fiilistä ei ihan joka päivä tuu, kun kuuntelee noita tulkintoja. Mä en tiedä, mikä tää juttu on. Tää ei ole mitään huuhaa juttua, siis mitä mä nyt äsken selitin. Mutta mielenkiintoista kyllä. Joo, mä koitan, että sekoilla tää kamera Kimplen kanssa. Mutta hei, mahtavaa, kiva kun sai. Kiitos, kun poikkesit. Joo, kiitos. Ja ollaan ihmeessä yhteydessä. Joo. Kiitos. Moi.